No niin, morjesta. Se on Make tässä näin ja tällä videolla tässä on tämmöistä ukrainalaista energiajuoma Obolon Energy Drink. Katsotaan, onko tää hyvää vai pahaa. Toivotaan, että hyvää, koska tää maksaa kuitenkin 2 euroa, mitä 50 tölkkiä tai jotain tommoista. Ettei joudu viemäriä kaataa, niin se on ehkä se toinen pääpointti tässä. Aika hyvä haju. Hajuhan on yleensä 4/5. Makukin tosi laimea, mutta ihan hyvä, joten 3/5. Kiitos, kun katsoit videon. Nähdään ensi videossa ja moikka.